Nyt saan sitten vihdosta viimein tämän alueen, mitä nyt on muutamana syksynä ja keväänä tullut tehtyä. Mä kävin täällä aina niin kuin tankillisen sahaa, eli semmoinen 2 tuntia. Se oli ihan semmoinen hyvä aika ja sen jaksaa tosi hyvin. Ja nyt kun on heinäkuun puoliväli, niin olihan täällä nyt sitten lämmintäkin, että täällä oli yli se 20, mutta kyllä sen tankillisen pystyy hienosti työskentelemään. Sitten niin kuin tuosta näkee, niin täällähän on niin kuin eri-ikäistä toi puusto, eli siellä on vähän pienempiä, vähän suurempia ja sitten on ihan tommosia kunnon mittaisiakin. Eli on nyt toikin mänty tuolla, niin se nyt pääsee toivon mukaan jo hirveltä suojaa. Ja sitten tänne jätettiin koivua, eli tähän tulee ihan semmonen hyvä sekametsä. Puitten väli on suurin piirtein 1,5 metriä, 2 metriä. Ja no, jäihän tonne nyt tietenkin siellä tiheitäkin kohtia, ei niitä vaan kaikkia aina sitten huomaa. Ja silloin kun itse on tyytyväinen omaan työn jälkeensä, niin mä ainakin oon tähän työn jälkeen tyytyväinen. Ja nyt sitten vaan saa tälläkin alueella odottaa sitten yhden 10 vuotta ja sitten tää onkin tästä saakin energiapuuta sitten kerätä. Toi koivikko oli sitten, se oli kyllä huomattavasti työlämpi tehdä mitä tämmönen alue. Mutta kyllä sekin siitä saatiin sitten tehtyä. Tää kohde oli kyllä todella työllistävä ja kuten näkyy, niin kyllä täällä puuta on ollut vaikka kuinka ja paljon. Eli hidastahan tää on ollut. Ja sitten on kaikki noi ojapenkat, niin ne on kans perkattu, että niin, eli se on nyt aina tuohon ojaan asti rajattu ja ei jätetä semmosia tekemättömiä kohtia. Ja sitten yllättävästi noita mäntyjäkin täältä vaan löytyi. Niitä varmaan vähän tonne puitteenkin alle jäi, mutta niin mä koitin aina kaataa sillä noi koivut, että ne ei noihin mäntyihin nousu. Ja sitten kyllähän tänne ihan tommonen hyvä koivikko jäi, että tietenkin tää olisi jo pitänyt varmaan jo 5 vuotta sitten tulla perkaan tääkin kohde. Tää olisi ollut paljon helpompi. Mutta no, eipä vaan nyt tullut käytyä, että parempi myöhään kuin ei milloinkaan. No, toivon mukaan nyt oli mielenkiintoinen videosarja. Pysykää kanavalla, tilakkaa kanavaa, mainostakaa kanavaa. Ripet Films toivottaa kaikille hyvää kesää. Moi moi!